Tervetuloa Riihipihan talonpoikaismuseolle. Me ollaan täällä Vuolijoella ja tässä mun selän takana on yli 30 erilaista rakennusta, jotka on kaikki tänne siirretty jostakin muualta. Tämä on tosiaan yksityinen, lahjoitusvaroin ylläpidetty museo. Täältä löytyy erilaisia elinkeinoihin, maatalouteen ja paikallishistoriaan liittyviä rakennuksia ja esineitä. Mulla on tässä kaverina riihipöllö, meidän museomaskotti, ja lähdetään katsomaan, että mitä kaikkea tältä museoalueelta löytyy. Riihipihan museo sai alkunsa tuossa 1990-luvun alussa. Silloin tällä pellolla ei alun perin siis ollut yhtikäs mitään. Vuonna 1988 tänne tosiaan museon perustaja Iikka Alasalmi rakensi ihan omia koneitaan varten hallin. Sitten alkoi jossakin vaiheessa tilat käydä pieneksi ja hän oli lopettelemassa maanviljelystä. Ja sitten syntyi ajatus vuonna 1991, että haluttaisiin näitä lamavuosia muistaa jotenkin, kun silloinkin oli talouslama menossa. Ja tässä on Pettulato, ensimmäinen rakennus, joka tänne museoalueelle on siirretty. Tämä on tosiaan nämä rakennuksen männyt. Niistä on silloin 1917-18 viimeisen nälänhädän aikana revitty pettua. Niistä näkee vielä tuolla hirsistä puukon jälki, että mistä kohtaa se nilakerros, kuorikerros on kerätty pois. Mitään ei ole mennyt hukkaan, eli tosiaan nämä on sitten nämä kuivuneet männyt myöhemmin hyödynnetty ladoksi. Silloin tosiaan tätä sanottiin, että no mikä se on, kun ne on ison ladon tehnyt niin kuin kirkon. Silloin oli justiinsa maanviljelyskoulusta alettu opettamaan, että ei ennen kerätty tuota rehuheinää pelkästään suoniityltä, vaan alettiin ihan viljelemään heinää. Ja sillä tämä oli sitten oman aikansa mittapuulla aika iso lato. Ja tämä tosiaan sitten haluttiin tänne muistuttamaan siitä, että minkälaista on ollut silloin 1917-18 tämä viimeinen kunnon nälänhätäaika täällä. Ja sitten tosiaan, kun oli silloin 90-luvun laman aikaan mahdollista saada työllistämistukiporukkaa, siis ilmaista työvoimaa käyttöön, niin tämä museohanke lähti siitä vähitellen laajenemaan, että Iikka ja hänen vaimo Sinikka, jotka museon siis perusti, niin he sai tänne ihmisiä siirtämään näitä rakennuksia kokoamaan, niin tänne alettiin keräämään tältä Vuolijoelta lähialueelta ja sitten vähän kauempaakin erilaisia rakennuksia. Ja tämä on laajentunut tosiaan tämmöiseksi yli 30 rakennuksen alueeksi, että sitä jossakin vaiheessa sanottiin, että Iikka vähän niin kuin sairastui museotautiin, että hän ei mitään postimerkkejä alkanut sitten vanhoilla päivillä keräilemään, vaan ihan talonpoikaisesineistöä ja isoja rakennuksia. Ja sillä lailla tämä tosiaan on syntynyt tämä museo. Mutta me voitaisiin Riihipöllön kanssa näyttää teille muutamia meidän lempipaikkoja täältä. Kaikkia ei välttämättä yhdellä museokäynnillä kerkiä nähdä, mutta me halutaan esitellä muutama semmoinen jännä paikka, mihin ehdottomasti kannattaa kurkistaa, jos tuutte käymään täällä. Tässä meillä on torppa. Tämä on ollut tämmöinen vaatimattomampi asuinrakennus, eli tässä on tuommoinen pieni hirrestä tehty tuo asuinpuoli, ja sitten kun on pystytty sahatavaraa tekemään, niin tähän on tehty tämmöinen niin sanottu elintasosiipi, eli tämmöinen kylmäetteispuoli lisärakennukseksi. Mutta tämä on ehdottomasti minun lempikohe täällä. Tulkaa katsomaan sisältäpäin. Tämän kokoisessa talossa on saattanut asua jopa 10-lapsinen perhe. Muutama on nukkunut sängyssä ja sitten on saattanut penkillä ja lattialla osaa nukkua, että tunnelma on saattanut olla aika tiivis. Tämä on tosiaan siirretty Ristijärveltä tänne Riihipihaan. Ja täällä on minun käsittääkseni ainakin vielä 50-luvulla ihan asuttu, että tämä on ollut asuinkäytössä. Tänne kannattaa tulla pysähtymään sitten museon vierailun aikana. Tuolla kylmäetteisen puolella on paljon kaikkia työkaluja ja tarvekaluja, mitä on sitten pystytty tekemään kaikkia, mitä on tarvittu. Sitten meiltä löytyy täältä museoalueelta hankkeessa toteutettuja tämmöisiä nukkehahmoja. Ne esittelee näitä vanhoja elinkeinoja ja ammatteja. Ja sitten meillä on täällä tämä vihreänuttunen Kamu, metsän lapsimaskotti, myös seikkailemassa heidän kanssa. Ja meidän maskotti Riihipöllö on myös tuolla Kamun käsivarrella matkassa. Täältä meiltä löytyy tervavene. Tämä on tosiaan 57 rakennettu Suomussalmella ja tänne lahjoitettu. Että tervatekeminenhän on ollut Kainuussa tosi tärkeä elinkeino aikanaan. Se on ollut ihan pitkä prosessi, että on ensin kuivatettu tervaspuut ja annettu niiden olla muutama vuosi ja sitten on ruvettu polttamaan sitä tervaa. Ja näillä ne on sitten kuljetettu jo vesireittejä pitkin Oulujärveen, Oulujokkeen muuten tuonne Oulun tervahoviin myyntiin. Mulle on sanottu, että tämä on ollut aikansa tämmöinen niin kuin huipputeknologinen tappaus tämä vene. Että tämä on tämmöinen kapia ja olisikohan tuo 10-12 metriä pitkä tai sitä luokkaa. Ja siinä on kuljetettu tuommoisia 125 litran tervatynnyreitä ja tässä laski, että oli 18 tynnyriä mahtu tähän veneeseen. Ja siinä on ollut painoa 3-4 tonnia tämmöisellä veneellä. Sitä on sitten purjeilla ja soutuvärkeillä lähetty ja muut on aina jotenkin hätkäyttää. Siinä on ollut 2 tai 3 hengen miehistö ja joskus ollut naisiakin soutamassa matkassa. Että
Ajattelen, että 2 tämmöistä nykyajan pikkuautollista on ollut kuormaa siinä ja vesillä liikuttu, niin kyllä se vähän hiljaiseksi vettää. On tullut aina viikon parin reissu, kun täältä Kainuusta asti on lähdetty sitten sinne Ouluun myymään sitä tervaa. Täällä Oulujärven rannalla on ollut paljon tuulimyllyjä aikanaan. Tämä meidän tuulimylly on siirretty tuosta noin 5 kilometrin päästä tuolta Kuusirannalta Kankaan talosta. Tämä on täällä kylällä tunnettu maamerkki ja sitä aina katsotaan, että pysyykö meillä siivet kunnossa. Me vasta tosiaan pari vuotta sitten saatiin tähän uudet siivet, kun edelliset meni myrskytuulen matkassa. Mutta tulkaa mennään kiipeämään tuonne myllyyn, siellä voisi ottaa kelloja. Tänne tosiaan saapi aina kiivetä. Me yleensä kuulla, että milloin meillä on lapsiperheitä käymässä täällä museolla, kun alkaa tuulimyllystä kuulumaan kellosoitto. Täältä löytyy monen mallin kello. On tämmöistä pientä vähän niin kuin rekikello-olosta ja vanhaa lehmän kelloa. Vähän vellikello-olosta onko meillä ja vaan ihan niin kuin kaupan ovi tämä yksi. Tämä on tosiaan Pihlajamäen talo ja se on tuolta Sotkamon Korholanmäeltä siirretty. 1800-luvun lopusta tämä on rakennettu ja tämä on ollut semmoinen vähän niin kuin varakkaamman talon päärakennus. Tämä on ollut vähän niin kuin puhauspuoli, missä on ollut sitten naisten käsitöitä ja tämmöistä ja sitten on käsitöitä miehet sitten tehnyt, missä on lastua lentänyt täällä toisella puolella. Tänne mistä laitetaan tämmöinen lasten toimintanurkka sitten, että tänne tulee esimerkiksi paperinukkeja saa tehdä ja tuohisormuksia ja tämmöisiä. Mutta mun ehdoton lemppari on kyllä tämä lipasto täällä. Se on tosiaan millintarkkaa puusepän työtä, siinä on nimittäin salalokero. Arvaatteko, että missä kohtaa semmoinen olisi tähän piilotettu? Tervetuloa käymään Riihipihan museolla ja meidän tapahtumissa. Meillä on tosiaan täällä alueella myös niittypirttikahvio, josta voipi ostaa vähän kesäherkkuja matkaan. Kesän isoin tapahtuma meillä on kesäpäivät. Tervetuloa myös sinne käymään.